nyt on ulkoapäin, mut sydämestäin tiikeri vain. Kerran kai vie, tiedän ken on, mutta nyt vaan jotenkin vaan. Ei nimeä mulla oo. Hei tiikeri. Tiedätkö, jo 3. kerta tänään kun kutsut minua tiikeriksi. No, etkö sitten ole? En. Minulla ei ole raitoja. No ei sillä väliä. Olet silti sydämestäsi tiikeri. En tiennytkään, että ihalla on röntgennäkö. Ei, en tarvitse sitä. Olet aina tiikeri. Se on sinussa. Olen siis tiikeri, vaikka kuinka kävisi. Ilman muuta. Jippii! Ei nyt kannata liikaa innostua. Kappas vaan, raita!